Aivan loistavaa. Aurinkoista perjantai-iltaa teille kaikille. Tervetuloa seuraamaan Saman Friends -muotisouta ja Suomen festivaali Missi 2012 finaalia. Tänään täällä lavalla tullaan näkemään siis naiskaineutta huikeissa määrin, mutta myös komeita killejä, niin kuin tässä näkyy. Hyvä yleisö on. Kuka se on? Päivi!
Kalja, numero 1, Marianne Kalja, onnenslaulun! Marianne Kalja on siis Suomen festivaalimisti 2012 ja tämän titteen etuina on sitten ihan VIP-passi tuonne ainakin Turun alueen festareihin ja tittelin työtaatava heti huomenna Saaristo Open lauantain merkeissä. Marianne pääsee siinä näyttämään, että viime ja festivaalimististä oikein on. Tytöt, menkää siihen yhdessä ihanaan sumppuun. Sä voi Maria Maakäpiltä myöskin tulla sieltä tänne mukaan kuviin, niin saadaan sitten meidän ihanet tytöt sieltä. Kiitoksia oikein paljon kaikille kisaan osallistuneille. Sen verran haluan sanoa, että tänään tässä kisassa ainakin mun silmin näytti siltä, että meillä oli oikeastaan pitkin aikoihin kaikki tytöt ihan super. Meillä on täällä ihan sinua varten laulu olemassa. Ja nyt kaikki laulaa tämän biisin nimittäin, jotka osaa. Kaikkia me osataan. Olavi Virtaa. Ei tosista ken on kaunein, mutta kahteenkertaisin. Nainen, jonka vuoksi joka syvetin taisin. Sanaa